Tää video on ihan jäätävää efektiraiskausta, ja tässä ei ole mitään järkeä missään kohtaa. Vitun hyvä. Kuukata se. Tärkeet infot ois se pidu. Mikä on? Mä voin mennä sun. Se vähän paljasti itsensä. Jep, jep. Ei sillä lailla, että piippu näkyis, mutta kädet ja naamakin siinä. Oho, toi jäi ja heitti kärryn pyörän, kun sä räjähti. Olisikohan se taas valkoinen vitun lujaa. Tuleehan se. Noniin! Ei, ihan rullasin. Tova. Tovi. LOL. I'm training. I'm bots. Se oli ihan hätää kärsimässä. Oh, se olikin flas. Se oli no... Sä vaan nollat itses. Teet itses täs pelle. Ja mä ja kaikki mun kaverit tunnetaan vaan myötä häpeää. Mitä vittua? Mitä vittua tossa just kävi? Miau, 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 miau. Ryssille siinä vähän mietittävää vittu. Oli tos ylhäällä. Kobe! Puskee midia. Molemmat. Ainakin toinen. On molemmat midissä. Okei. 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 Voi vittu, oikeesti mä vihaan tätä tänään. Mitä vittua? Miks mä en voi onnistua missään, jota mä yritän? Sä vaan nollat itses. MITÄ?! Konnu. Tässä mua... Vittu team killaaminen on hauskaa oikeesti. Mä nauran joka päivä. Kaupus mulla on kumminkin huolta. Toi oli vaan semmon tölli. Au. Mihin sä olit sinä?! Kuoli. Mitä toi teki? Mihin sä olit mennyt? Joo, mä hain tää kättyä sen, jos saatana. Mihin sä... Mitä sä... Ketä se ampuu? Mitä vittua? Joku ampuu midistä. Oh. Ihanaa, kiitos. Älä vittu. Tuuko sinulle? Mitäs teet peliin? Hei. Mitä sä teet? Kärkettä käytää vielä. Sitten mä... Se on joku vittu 80 tehty se jätkä. Ikkuna. Saitin takana. Ei ollu. Hallusinaatio. Keittiö. Hyvä Jimbo. Toinen kuoli nopee vittu. Jep. Jusut elot vissiin jonkun. Oi, sori. Ei ripaa. Mä en tiedä, että sä oot noin lovi. Pakoo vittu. Sä oot tästä. Yeah. Oot ihan paska pelaa. Ole. Ammu sitä nyt vittu. Mitä sä oot? Miten sä selität tän? Miten sä selität tän? Aletan sä teet siihen vihreäseen. 18-3. Sä vaan nollat itses. Ja piti se yks. Ne on kaikki A:lla. Te ootte pussissa. Mitä vittua? Miss? 200 kanna. Broidi vittu lensi ihan helvetistä. Jos löydät siitä jotain, niin linkkaa DC tai snappiin mulle. Tänne. Dead ass, vittu. Mitä dumbass? Dead ass. Vittu se. Heikki jäi tän nyt kai vaan persettään, saatana. Tu
mä ajattelin, että se lopettais defuumisen, jos mä puhun sitä jalkaa. Mut ei sitä kiinnostanut. Mä ammuin sua avikalla jalkaa. Eikö se sattunut? Kummankin kuoltiin yhden kerran. Muistakaa nää profiilikuvat. Noi on noi samat! Noi on noi samat! Oi vittu, tapasin pitkiä joku sampu. Mä yritin puukottaa. Okei. Se on lovi tässä. Mitä? Me? Mitä? Kyllä hitboxit toimii, bro. Täällä on pommi. Okei. Mä yritin kuolla nopee, mut mä peilasin sen skoren. Oikin, mitä se on tossa? Se oli, oliks se siinä smokessa venailee? Täällä se on tinkattu. Tinkattu. Vitun lovi. Niillä on pelkkä botvaldo. Kato, paina tapiin, niillä on pelkkä botvaldo. Mitä vittua? Mitä vittua? Miten näin voi tapahtua? Missä se on? Mitä vittua? Liikkuuko se botti ja sollenkaan? Ei, älä ota puukko, mennään kattoon. Se ampuu meet mulla. Ei se liiku. Huh? Siis kattokaa äijät, vihuillaan pelkästään botti ja se ei liiku. Mitä, mitä vittua? Mä näytän internetistä huonolta CSS. Ei vittu! Nyt oli kyllä vittu jumalauta, että mä... Tässä se on. Juu, en ampunut minnekään lähellekään. No mitä vittua? Refutesti. Meni oikealle mun mielestä. Onko normaali, jos ulosteen mukana tulee läjäverta? Oh. Miitti. Se on ne menkat, mistä mun jotain ne puhuu. Spermakrampit. Mitä se teki? Mitä vittua se teki? Mihin vittuun se katto? Mitä helvettiä? Tällaista CS-videoa tällä kertaa, että meitsi näki aika paljon vaivaa tän editoimiseen ja noiden kaikkien klippien keräämiseen, niin ois jees, jos tykkäät, jos tykkäsit ja tilaa, jos tila tututtaa ja kenties jopa lähetä kaverille, niin näitä saattaa tulla vielä lisää.